Betancourt con la pelota. Por un costado con Caela, tiene Douglas, le puede pegar el remate. ¡Golazo! ¡Gol! Golazo, golazo, pedazo de gol. No se la veía. Hace su doblete. El segundo para el Estelí y el segundo de manera... Señor. Vinicio, el cañoneo de Vinicio. La dejó cerca, ¡caer! ¡Gol! El portero ya había soltado anteriormente una así y logró rescatar la zaga, pero ahora no. El disparo llegó, el rechazo a Vinicio. Para lo que están haciendo los Leones, ¡cae! ¡Gol! De pierna zurda. A la orden el árbitro. El balón a primer poste, el remate. Estelí, Douglas Cae, el brasileño. No es que huele a goleada, y hay una goleada lo que le está propinando el Real Estelí, iniciando con pie derecho. Y se viene el conjunto del Real Estelí. Ronaldinho buscando a Cae, está en buena posición, va a ver el disparo. ¡Gol! Cae bien la jugada que hacía De Souza, encontró totalmente al espacio, el hueco. La recepción también, ahí está nuevamente la repetición. Le quedaba el balón con el control orientado y terminaba definiendo a segundo palo, como mencionaba, imposible para el arquero. Ahí está, error en la marcación del juvenil de Xalapa. Dirigen va a ser su número 3 también, Dula. Entonces quiere decir que funciona. Funciona, efectivamente. La pelota de Cae. ¡Gol! Bárbaro lo que están haciendo los Leones. ¡Cae! ¡Gol! Pedro Dos Santos. ¡Le pegó! ¡El portero voló! ¡Cae! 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 ¡El centro disparó! Individual y Henry García. Va a venir el cobro, se paraliza el disparo. ¡Gol! Atento al remate. El disparo de pierna derecha. ¡Gol! De casa 1, el equipo visitante 0, mi estimado Jaro. Ollut käynnissä toki vähän tällaisia sivuasumia, kuten nyt tulee, kun Kaelle luovutetaan pallo. Pirttökin epäröi liikaa. Kae hakee oikealla vapaaksi ja nyt on Brassilla paikka ja siellä on! 2-1! Douglas Cae iskee kauden viidennen maalinsa ja kylläpä on käsittämätöntä koomailua KuPSin puolustuksessa tässä tilanteessa. Murillo laittaa palloa vähän siihen, ei kenenkään maalle, mutta näytti kyllä oma silmän, että Pirttiön olisi tuohon voinut keretä, ei kerkeä. Ja sitten tämä KuPSin puolustus olisi kyllä varmasti peruuttanut aina kallaveteen saakka, mikäli... Tullaan vasenta, laitaa pitkin Engström. Menijöitä on boksiin. Sinne keskitys tulee, siinä on paikka ja siinä on maali. Douglas Cae siirtää vierailija VPS:n 1-0 johtoon tässä kamppailussa, kun 64. peliminuutti on käynnissä. Ja brasililainen pääsee siitä lähietäisyydeltä puskemaan Jesper Engströmin erinomaisesta keskityksestä kauden neljännen maalinsa Veikkausliigassa. Pitkin Engström. Menijöitä on boksiin. Sinne keskitys tulee, siinä on paikka ja siinä on maali. Douglas Kynel ottaa Hakolan mukaan ja Hakola pääsee asettelemaan melko rauhassa. Ja siinä on Douglas Cain odotettu, kauan kaivattu ensimmäinen Veikkausliiga maali. VPS johtaa 1-0.
Ja maalintekijänä 30 brassi Douglas Kae. Mutta mitä tapahtuu Interin keskuspuolustuksessa? Strandvall menee sinne maalin eteen ja sinne on keskitys tulossa. Ja hyvä kääntö. Tässä on paikka ja Douglas naulaa tämän ottelun 3-0. Sebastian Strandvall jälleen yksi arkkitehdeistä. Ja katsotaan. Ja lyhennetään tuo nimi sitten Douglas. Nytkö sieltä tulee? Kovennus osuma Hakolalta, loistava keskitys. Kerrassaan ja mainio pallo. Ja nyt sitten Markus Uusitalo joutuu sen selkänsä takaa ensimmäistä kertaa nää kaivamaan. Ja onko se Ibrahima Kueye, joka tuo nää pallon maaliin puskee? Ei ees. Laidassa Juha Hakola. Hakola keskittää ja hyvin tulee ja Kae tekee 1-0. Tätä se enteili ja sieltä se myös tulee. Douglas Kae, kauden kolmas maali ja hieno esityö kyllä Juha Hakolalta. Brasille on pelattu hyviä paikkoja tässä ottelun alussa jo pari kappaletta ja nyt sitten kauden kolmas maali ja varmasti tärkeä onnistuminen myös VPS:lle tähän ottelun alkuun. Tässä se nähdään. Juha Hakola kääntää oikealta vasemmalle ja keskitys, se on priima luokkaa. Siinä Esposito miestä vastaan ja se... Morrisi pallon. Hän pelaa kohti Kaa ja Peräaho yllättävän pehmeästi pelaa. Nyt on paha paikka ja siitä tulee kavennus. Siitä tulee kavennus. Kuvio tämän näköinen sieltä kääntö. Ja nyt on paikka. Tästä täytyy naulata ja Oblin David pistää. Ensimmäinen tilanne nyt katkoo sitten Strandvall hyvin ja tulee boksiin. Kääntö sinne Kajelle. Strandvall ja tästä pitää laittaa pallon. Yeah.
Tulee Enström jälleen vauhdilla. Sitten Hakola ja keskitys tulee sinne Morriseille ja anteeksi Kaelle ja sieltä sitten irtopallo sisään lopulta. Douglas Kae onnistuu ja lukemaan 0-3 ja se oli kyllä hieno hyökkäys VPS:ltä. Sieltä Enström ja Hakola kautta pallon maalille ja Douglas Kae onnistuu lopulta viimeistelyssään. Ja jos nyt ei jo aiemmin, niin viimeistään nyt voidaan sanoa, että homma alkaa olla kyllä aika lailla taputeltu. Jota todella erikoista. Morrissey, hyvä syöttö Kaelle. Ja nyt on Kaelle paikka tehdä tottelu toinen osuma ja sieltähän se tulee. Douglas Kae viimeistelee lukematta 0-4 ja se oli kyllä erittäin hieno ja kliininen viimeistely. Morrissey, Steven Morrissey pelaa paikkaan Douglas Kaelle ja näin. Kaen saa toisen onnistumisen tähän kamppailuun, eli erittäin hyvä alku Kaen VPS-uralle, kyllä voi sanoa. Kujanpää sekä Lähde jäävät siihen pallon taakse. Kujanpää lopulta tätä tilannetta juonimaan. Kierteinen pallo tulee ja komeasti ja sieltä tulee sitten VPS:n viides osuma. Ja sehän on sitten samalla hattutemppu numerolle 11 Douglas.